Ai toi siis? Joo, mä nyt kokeilen toimiks toi. Mulla saa ainakin pyörii tollain tuolla. Jos toi nyt ei toimi, niin mä oikeesti rykitän ton. Mulla toimii ainakin. No mitä mä nyt teen? Anna toi. Sitten se neuvoo sua vähän. Se näkyy tolleen. Sitten paina tota vielä. Sitten paina next. Sitten paina aina yliin. Paina vaan yliin. Salli. Ei. Ja sit vaan paina. Ei kun mä pääsin saliin rajoitettu. Paina toi. Salli. Paina se. Paina taas avaa. Settings. YouTube. Se on toi tossa. Paina toi. Sit paina toi. Paina rasti. Älä vielä. Joo, pakko. Mä heti kun toi Minecraft meni. Toi on aika hyvä juttu. Kato! Toi toimi. Ei älä Sun on pakko käynnistää se jo. Salli. Nyt se pysähdytään se Minecraft. Ei kun se Minecraft ei lataa, kun se latas vaan 4.7 äsken. 50. Sitten se pysähtyy hetkeksi. Mä pidän kuva sun puolella. Laitan tän rauhalle. Kyllä. Ei pidä. Mä voin laittaa siihen musiikit, jos haluat. Joo. Mut sun pitää eka vaan tehdä se homma kokonaan. Ei tarvii lopettaa. Jätä vaan se päälle. Mitä mä nyt teen? No nyt. Ja sitten... Laita mulle musiikki. Mitkä musiikit? Mä laitan vasta sit, kun sä oot kuvannut. Miten sitä pystyy laittamaan? Mä näytän sit sulle. Ai sit kun vasta kuvan. Okei. No niin. No niin, nyt. No niin, mä pääsin. Ja sit mä lähetän sen YouTubeen. No niin.